mä oon sitä mieltä, että tämä askel askeleelta eteenpäin meneminen on niin kuin tehokkain tapa, mitä mä oon löytänyt. Don Tommy quote, pienin askelin kohti isoa päämäärää. Ja se on silleen, että tämä on siistiä, mä tykkään mun asiakkaista, mä haluan ratkaista niiden ongelmia, sekään ei kovin tehokas. Julkishallinnossa, kun olin kerran töissä, niin siellä sanottiin, että byrokratia suojelee meitä. Heitä, kyllä. Tervetuloa Taiste Talksiin. Mun nimi on Antti Akonniemi ja mä oon Kiskolabs Oyn toimitusjohtaja. Jostain syystä nyt pyöritän tätä podcastia. Mä oon siis ala-asteelta asti koodannut, insinööritausta koodaaja ja tänään me puhutaan tehokkuudesta. Tervetuloa Pyry Taisteelta. Kiitos Antti. Nimi on Pyry Liukas. Teknisenä johtajana täällä Taisteella Hesburger-asiakkuudessa 20 vuotta koodannut. Ja edelleen pääsen koskemaan koodiin ja toin noin ensimmäistä kertaa podcastissa. Ja sitä ei huomaa ollenkaan. Hieno olla täällä ja täällä on meillä myös Aleksis. Kiitos, tosi hyvin lähti liikkeelle. Nimi on Aleksis Tulonen, on projektipäällikkönä Taisteella ja aikaisemmassa elämässä ollut ohjelmistotestaaja ja edelleen pääsen testaamaan. Tehokkuutta miettinyt monesta eri vinkkelistä ja sanoisin, että ehkä niin kuin oma fiiliskin sit tehokkuuden ihannoinnista on jollain tasolla niin kuin muuttunut vuosien varrella. Mutta mua kiinnostaisi kuulla teiltä niin kuin tavallaan, että mitä te näette tehokkuuden, että mitä se ylipäänsä on ja ehkä niitä ongelmia, kun tehokkuus kuulostaa kivalta, mutta sitten taas tehostaminen esimerkiksi ei kuulosta enää kivalta, niin mitä huonoa voi niin kuin tehokkuudesta tulla? Erinomainen kysymys. Ylitehokkuus, ainakin mitä arjessa kohtaa, niin tämä on ollut ainakin semmoinen, mitä itse on tullut silloin startup-yrittäjäaikoina tehty, että koko ajan kauhean kiire shipata tavaraa tekemisessä tuntuu, että niin kuin kaikki tarvitsee tehdä mahdollisimman nopeasti ja siinä ei aina tule ne mietittyä asioita loppuun asti ja sitten saattaa olla vähän liian raakaa tavaraa, mitä päätyy sitten muiden kosketeltavaksi. Niin kuin, myöskin semmoisella rauhallisuudella tulee tietynlainen niin kuin laatu ja varmistus, mutta sitten se, että missä menee se raja tehokkuuden, rauhallisuuden, varmistamisen välillä, niin sehän on semmoista tasapainoilua, mitä itsekin koko ajan hakee omassa roolissa ja myös sitten sen oman joukkueen kanssa, kenen kanssa tekee päivittäin töitä, niin siinä on tasapainoilua ja tuntuu, että paljon eri aspekteja pitää huomioida, että mikä on sitten niinku oikeasti tehokasta. Et ei sekään ole tehokasta, että shippaa toinen liian raffi tavara. Mm. Joo, ja tässä on tietenkin niin kuin tosi moneen eri suuntaan voisi viedä tätä keskustelua. Tietenkin se, että jotenkin itse niin kuin pari teemaa, mitä tulee mieleen, on just se, että tiimi pystyy keskittymään olennaisiin asioihin. Niiden jatkuvasti tarvii jonkun ongelmia, mitkä ei varsinaisesti liity siihen niin kuin, niihin asiakkaalle arvon tuottamiseen liittyen, vaan joutuu jonkun epämääräisten haasteiden kanssa, mitkä niin kuin täysin toissijaisia, ehkä jotain niin kuin firman jotain sisäisiä prosesseja tai vastaavia, mitä pitää saada hoidettua alta pois. Niin kuin toi on yksi, että niin kuin tiimi pystyy tekemään tehokkaasti keskittyen olennaiseen, mutta sitten toinen on myös se, että voi olla tosi tehokkaan olosta, tehdään asioita paljon, mutta sitten loppupeleissä ne ei tuota välttämättä hirveästi loppukäyttäjille arvoa, vaan tehdään niin kuin, vähän niin kuin semmoinen joskus puhuttu just tämmöinen niin kuin software factory, niin kuin siis softatehdas, mikä tekee pirusti niin kuin uutta featurea ja toiminnallisuuksia käyttäjille, mutta se monet niistä ei vaan niin kuin tuota arvoa, jolloin ollaan tavallaan tehokkaita, mutta sitten ei kuitenkaan.
Toi on hyvä pointti, ja mun mielestä tuossa mä niin kuin tarttuisin siihen, että jos miettii, että mikä on tehokasta, niin mun mielestä just se, että mitä arvoa me pystytään niin kuin loppuasiakkaalle tai sille meidän asiakkaalle tuottamaan. Et jos me vaan pyöritellään jotain juttuja, mitkä ei tuota sitä arvoa, niin se ei ehkä ole tehokasta, vaikka sitten saattaa ehkä jonkun mittareilla näyttää, että tulee paljon juttuja tehtyä ja tudut saa tehtyä, mutta eihän se välttämättä ole tehokasta. Toi tosi hyvä pointti. Mulla tuli autosta tänne mieleen niin kun se, että jos miettii tehokkuutta, niin mun mielestä tärkeää on miettiä sitä aikajanaa. Että tavallaan tehokasta viikon sisään vai tehokasta vaikka 30 vuoden uran aikana. Niin kun, että mikä se niin kun näkökulma niin kun on. Että tuossa startupissa ehkä se aikajana on niin lyhyt, ja siinä tuntuu, että ollaan tehokkaita, mutta sitten jos zoomaa vähän ulospäin, niin on silleen, että oliko se nyt järkevää Pyry? Eletään tässä ja nyt hetkessä siinä startupissa. Mutta toi on ihan totta, että se, että mikä aikajänne on kun puhutaan, että tehdään jotain softaa, mitä tullaan sitten käyttämään, niin vuosi, jos sitä tullaan käyttää vuosia, vai onko kyseessä sitten vaan, että se on niinku tämmöinen one-off demo, asiakasdemoa varten pitää saada tämä toimii, niin sitten koodataan junassa, mutta tämä on ihan totta, että se aikajänne ratkaisee aika paljon. Sitten monesti mä mietin sitä, että niin tietynlainen kiire on hyvä, mutta pitäisi pysähtyä väliin, että mihin meillä on kiire. Totta kai mäkin haluan saada jonkun tuotteen ulos, mutta miksi just jouluaatoksi tai juhannukseksi niin kuin se, että me luodaan vaan sellaista niin kuin ylimääräistä painetta saada joku juttu valmiiksi ihan millä tahansa tavallaan tyylillä, että se ei välttämättä ole tosiaan se paras ratkaisu, niin sellaista tietynlaista niin kuin hengittelyä itse tuntuu kaipaavan projekteihin, ettei lähdetä suinpäin tekemään juttuja. Kyllä. Samalla ehkä just täytyy todeta sitten vielä, että jonkinnäköinen semmoinen niin kuin pieni paine tarvitaan, jotta ihmiset, tai niin kuin mun fiilis on se, että jos on liian semmoista laid back California koodausta ilman minkäännäköisiä aikatauluja ja mitään budjettipainetta, niin sekään ei ole välttämättä ihan paras ympäristö toimii. Don't tell me quote, mitä paineen alla hioutuu timantit, vai mitä se on? Tai murtuu, mutta just se tasapainon löytäminen. Tässä on, meilläkin kävi äsken tähän podcastin video-osuuteen meidän designjohtaja Kaisla vähän siirtelemässä kasveja, jotta tämä touhu näyttää vähän vihreämmältä, niin mun mielestä hänen kanssa, kun me tehdään töitä, niin mulla on ainakin se periaate, että kyllä mä Villelle aloitan siitä, että tämä asia ja tuossa on deadline, koska ehkä se, jos sulla on paljon asioita pöydällä, niin että sä tavallaan, sun on pakko pystyä priorisoimaan, jotta sä pystyt priorisoimaan, tekemään asioita, monta asiaa yhtä aikaa. Jos sä oot semmoinen tyyppi, että sä nautit siitä, niin silloin sä tarvit ne deadlineit. Ja tavallaan jotkut tykkää toimia näin. Ja semmoiset ihmiset, joilla ei ole deadlineja ja toimii, niin kuin ne tarvii sitä muuten sitä hinkata ikuisesti. Ja ikuisesti hinkkaaminen softakehityksessä on aika kallista. Joten noin jonkinlaisia niin kuin dediksiä on aina hyvä olla. Ja ainakin siis silleen, että milloin tätä katsotaan. Että sen ei tarvitse olla aina just se, että tämä täytyy olla, maailma pitää olla valmis tähän päivämäärään mennessä ja sitten se projekti päättyy, vaan ehkä enemmänkin sitä, että tiedetään, että sitä softaa ei tehdä itselleen, sitä tehdään muille, niin on myös hyvä, että muut pääsee näkemään sitä matkan varrella. Sitten ehkä budjetti on myös toinen, niin kuin sellainen, mikä liittyy tähän, että tavallaan, että Villelle voi kertoa, että hei Ville, että tähän on niin kuin 7 € varattu tähän videoon. Ei, siis tuntuu paljon enemmältä, mutta 7 € varattu tähän, että ei me ehkä kannata siirrellä näitä kasveja niin kuin varttia tässä. Mutta toi on ehkä just se, että ymmärtää mihin tullaan ja näin. Ja mäkin oon niin kuin sitä mieltä, että mahdollisimman nopeasti vaan ulos juttuja, koska se, että softabisneksessä varsinkin, niin meillä on joku illuusio siitä, että me tiedetään, miten joku ongelma ratkaistaan, mutta ei me oikeasti tiedetä.
Ja sitä me voidaan jollain tapaa yrittää kartoittaa ennen kuin me saadaan se ulos, mutta lopullinen testi on se, että kun me saadaan se tuote ulos, että käyttääkö jengiä, millaista palautetta ja mitä haasteita siellä. Sitten ne jutut alkaa vasta löytymään, niin mä oon sitä mieltä, että pitäisi saada sitä ulos ja näin. Mutta sitten samalla mä oon alkanut näkemään sitä mun mielestä, että me hötkyillään ihan liikaa, meillä on liian kiire ja suuri osa ihmistä luo se omassa päässään. Mutta kyllä mä näkisin myös, että asiakkaat ja tiimit vois myös toimia paremmin sen suhteen, että sanotaan vaan, että okei, olisi kiva saada se tuolla ulos, mutta että katsotaan ja mietitään, mennään tästä hiljakseen eteenpäin ja aletaan löytää sitä oikeaa ratkaisua. Ja se on mun mielestä se avain tässä, koska se oikea ratkaisu tuottaa eniten tehoja. Ja että jos me otetaan vain se ensimmäinen ratkaisu, että tässä ei ole nyt kasvia meidän takana, niin ei me oltaisi ikinä löydetty näin hyvää ratkaisua, mikä me nyt on niin kuin tässä. Kyllä. Ehkä tuossa silleen nopea kommentti, että on tärkeää, että saa kaikki samalla viivalla. Että siis sen, että mitä tässä nyt tavoitellaan, mikä on se tavallaan, onko se sitten laatu tai mikä se on se raamit sille ratkaisulle, mitä nyt haetaan. Että jos toinen koittaa tehdä jostain niin kuin podcast-taustasta niin kuin kaikkien aikojen parasta podcast-taustaa ja toinen taas on niin kuin, että ihan sama, että nyt hoidetaan purkkiin tämä, niin silloin ei olla synkattu ehkä, että mitä tässä tavoitellaan. Tai joku jauhaa kahvia tuolla taustalla, niin kuin, että se, niin kuin, toi puu ei nyt estä sitä vielä. Ville siis arvostaa tätä. Tämä nyt valikoitu tämä käytännön esimerkkinä, mutta se ehkä kuuluu hänen toimenkuvaan, toimii myös esimerkkinä meille muille. Mä eilen kirjoitin just tein yhteen slaidiin, että miten meillä on 21 vaihetta siinä, kunnes softa on valmis. Se sisältää, ainakin oma periaate on se, että first make it work, then make it pretty. Että sitä shipataan koko ajan. Ensin viedään toi noin sisäiseen testiin, saadaan palautetta, jatkokehitetään. Sitten viedään pilottiin, saadaan palautetta, jatkokehitetään. Sitten viedään kentälle, saadaan palautetta, jatkokehitetään. Ja nämä niin kuin iteraatiot, niin se koko ajan paranee se, mitä tehdään. Ja me tiedetään myös, että me ollaan tekemässä oikeita asioita. Mä koen, että siinä ei välttämättä aikataulullisesti tämmöisen, niin kuin, että mennään vaiheittain, niin se on toi noin, se kestää, että se vaatii aikaa. Mutta sitten samalla se tuo turvaa siinä, että jos ajatellaan, että meillä on satoja tai tuhansia käyttäjiä, mitkä käyttää sitä softaa, niin sitten se myös luo sellaista turvaa siinä, että kun me testataan pienemmissä paloissa vähän niin kuin kanarialintutaktiikalla etenee luolassa, että vähän raffi esimerkki, mutta ideana kuitenkin se, että ne pahimmat mokat saadaan niin kuin alkupäässä pienemmällä porukalla koettua ja pystytään hiomaan sitä ennen kuin se sitten leviää koko maailman käyttöön, niin tietyllä tavalla mä koen, että se on myös aika tehokasta, että edetään vaiheita. Toi on mun mielestä tosi hyvä tapa, ja sekin toimitaan itse hyvin samankaltaisesti, ja sitten koen, että toi on tehokkain tapa tehdä ohjelmistoa. Mä ymmärrän myös, että se voi tuntua haastavalta asiakkaan näkökulmasta, että sitten kun me ollaan 3 kuukautta tehty askel askeleelta, niin tajutaan, että toi syksyn markkinointideadline, mikä teillä on, niin se ei ole järkevää. Ja se voi ahdistaa silloin ja tuntuu, että eihän tämä nyt ollut tehokasta, mutta se toinen vaihtoehto olisi ollut se, että olisi uskottu siihen ideaan, päätetty, että tehdään, päästy siihen deadlineen ja tajuttu, että ei tämä toimi, että tämä on huono. Niin sekään ei ole kovin tehokasta, mutta se on se toinen vaihtoehto, missä ei olisi kokenut ehkä siitä deadlineista niin paljon niin kuin ahdistusta, mutta sitten se lopputuotos olisi ollut huono. Mutta tämän ajatuksen, niin kuin, vaikka sitä nyt on treenannut tässä jonkin aikaa ja miten tämä kerrotaan asiakkaalle ja saadaan asiakas ymmärtämään, se toimii välillä, mutta välillä tietenkin, niin kuin, ja tässä on niin kuin kommunikaatiohaasteita varmasti ja kaikkea, mutta se ei välttämättä aina välity, se ymmärrys siitä, mutta mä oon sitä mieltä, että tämä askeleelta eteenpäin meneminen on niin kuin tehokkain tapa, mitä mä oon löytänyt ainakin. Don Tommy quote, pienin askelin kohti isoa päämäärää. Tämä on mun mielestä hauska, että sä lähit jo alussa, oli, että meillä on tämä tiimi tässä, tämä joukkue tekee, ja mä ajattelin, että okei, tuleeko sieltä nyt 2 Tami lainausta, tämä on hienoa. Mutta ne taitaa olla ne ainoat, mitä mä muistan, että ei tämä loppu siihen. Mutta voidaan loppuun heittää sitten keeli ja tukkaa ja vasta tulee. Ehkä poimisin tuosta aikaisemmasta vielä toi
palautteen, koska se oli mun mielestä tosi tärkeä siellä ja se on semmoinen, mikä tietenkin se pitkittää ja se vaatii myös siltä niin kuin me, ketkä toteutetaan digitaalisia ratkaisuja, niin se vaatii meiltä kanssa tiettyä kurialaisuutta, että kaikkeen palautteeseen ei tarvitse nyt reagoida ja osaan ei koskaan. Mutta se, että siellä on niitä, että sä saat koko aika sopivin väliä sitä palautetta, on se sitten, että sä osallistat niitä käyttäjiä tai sulla on vaikka joku automaattitestejä tai joku testaa käsin tai kollega tulee vähän koodikatselmoimaan, mutta niitä palautesyklejä on paljon, niin se hidastaa, mutta sitten loppupeleissä niin me poimitaan niitä ongelmia koko aika sieltä matkan varrelta ja opitaan. Ja tämmöisessä niin kuin iteratiivisessa hommassa tosi tärkeää saada se asiakas ymmärtää, että nyt tämä ensimmäinen nauruversio, jonka mä oon piirtänyt jonnekin niin kuin paperille kynällä, niin tästäkin voi antaa palautetta mielellään tästä, kun sit seuraavassa vaiheesta, mutta luulen, että monet ajattelee, että tämä on keskeneräinen, ettei tästä voi antaa vielä palautetta, mutta että tavallaan se illuusio pitää niin kuin sitten meidän sitä ammattilaisina yrittää rikkoa, että nyt vaan heti, jotta me opitaan mahdollisimman aikaisessa vaiheessa. Ja mun mielestä se oppiminen on niin kuin kaikessa ohjelmistokehityksessä se tärkein juttu, ja sitä kautta voi myös mun mielestä tehokkuuttakin niin kuin tarkastella, että kuinka nopeasti me opitaan, ja opitaanko me niitä kriittisiä juttuja. Mä oon tehnyt aika paljon startuppien kanssa niin kun duunia jeesannut, niin kyllä se niin kun sanoisin, että itse insinööritaustalla, en ole insinööri, mutta siis sanon, että oon, niin mä kuukauden opiskellut teknisessä korkeakoulussa. Eiköhän se lasketaan. Joo, kyllä se, joo. Ja mun aikaisempi ajatus oli se, että joku kertoo jonkun ongelman, niin mulla tuli heti mieleen ratkaisu, miten mä voisin koodaa jonkun softan, mikä ratkaisisi tämän ongelman, ja mä ajattelin, että se on paras ratkaisu, tai että mä alan nyt vaan rakentaa tätä. En mä ehkä ajatellut, että tämä on paras, mutta mä rakennan sen joka tapauksessa. Ja nyt mä ymmärrän sen, että se ei voi olla paras ratkaisu, koska se tuli heti, ja mä en ole miettinyt tätä tarpeeksi monesta näkökulmasta, ja sitten todennäköisesti se ongelma, minkä se tyyppi kertoi, niin se ei ole edes se oikea ongelma, niin kuin mitä me halutaan ratkaista, niin haluan niin kuin itse aina jarrutella itteeni mahdollisimman kauan, että en tee mitään, en koodaa mitään, ja sitten vasta kun se alkaa tuntua siltä, että mä pääsen vaan niin kuin eroon, niin sitten on ehkä aika niin kuin tehdä sille asialle jotain, ja sittenkään se ei todennäköisesti ole niin kuin hyvä se lopputulos, mutta niin kauan kuin vaan pystyy olemaan koskematta koodiin, niin se on mun mielestä niin kuin hyvä. Joo. Alussa tai mun niin kuin tämän IT-urani alkuvaiheessa, kun perusti semmoisen startupin kaverin kanssa, ja meillä oli tämmöinen huikea idea, että tehdään tämmöinen tee se itse mobiilisovellusten, vähän niin kuin kotisivukone oli aikanaan, se pystyy tekemään nettisivut itse, niin meillä oli idea, että sä voit tehdä mobiilisovelluksen HTML5 itse, ja siitä startuppi pystyy ja rahoitusta hakemaan, ja silloin oli vielä Tekes, mistä sitten sai jotain tukia, ja sitten me koodattiin itse, palkattiin porukkaa 18 kuukautta suljetuskopissa koodattiin, ja sitten huikea ulostulo Leijonaluola TV-sarjassa, ja saatiin näkyvyyttä. Anne Berner antoi tarjouksen firmasta, ei hyväksytty, koska oli niin isot visiot mielessä, ja 15 000 käyttäjää ensimmäisen viikon aikana, josta sitten seuraavan parin viikon aikana se kaikki suli, eikä ketään kiinnostanut tehdä vuonna 2003 mobiilisovelluksia kännykälle itse, jolloin niin kun siitä on ehkä jäänyt just se semmoinen trauma, että teekö mä oikeita asioita, win the right games, Tommy quote, niin se kannattaa ottaa selvää, että onko se juttu, mitä me tehdään, niin oikein. Ja se vähän niin kuin, ettei just hötkyile, että nyt vaan niin kuin äkkiä kiireellä koodaamaan, mutta ehkä tämä oli myös semmoinen kokeilu, tämä mobiilisovellusten kotisivukone, että oli niin kuin vahva usko, että kukaan muu ei nyt vielä tee tämmöistä, että jos tämä olisi se oikea juttu, mistä sitten niin kuin maailma vallotetaan, mutta
ei ollut. Ja senkin olisi voinut ehkä se ottaa selville ilman koodia. Oliko se semmoista, mitä sä olisit halunnut tehdä? Niin kuin tavallaan, että jos se olisi menestynyt, niin olisiko se ollut sellainen, että se olisi ollut innoissasi vielä niin kuin nytkin silleen, että HTML5 ja että vitsi, tämä on... Julkaisujärjestelmät, CMS. Koska se on mun mielestä myös semmoinen, mitä niin kuin monet ei mieti. Että korporaatiomaailmassa, okei, me ollaan duunissa näin, mutta startup-yrittäjä silleen, että haluatko sä investoida suuren osan sun niin kuin ajasta johonkin juttuun. Niin jos ei se ole silleen, että tämä on siistiä, mä tykkään mun asiakkaasta, mä haluan ratkaista niiden ongelmia, niin sekään ei kovin tehokas. Mä luulen, että siitä tulee niinku sen sisäistä vastustusta aika paljon, että kyllä mä sitäkin miettisin. Ja sitten ehkä korporaatiomaailmassa mä mietin tehokkuudesta tosi paljon sitä, että tehdäänkö me turhia asioita. Sanoin, että mä kerron yhden tarinan tästä podcastin nauhoituksesta tässä. Tuomas laittoi mulle viestiä, että hei, jos jotain kulukorvauksia tai muuta, niin bensakuitteja voi laittaa. Ja mä sanoin, että en mä tarvi, ja sähköauto, että se olisi joku 25 € tai jotain. Niin se, että mä laitan teille jonkun kuitista jonkun lapun tai Helenin appista silleen, paljon menee nyt lataukseen tai jotain, niin kuin se on mun ajasta pois. Se on teille niin kuin ylimääräinen. Mä arvostan tätä elettä, mutta siis se ei ole tehokas niin kuin kenenkään meidän ajankäytön kannalta. Niin kuin paremmin sitten vaan niin kuin alaskirjataan tähän niin kuin 6 tunnin ajomatkoihin ja muihin niin kuin päälle, vaan se, että 20 tähän sähköä. Mutta tollaisten, niin kuin, ja mä ymmärrän, että tässä roolissa mä voisin tehdä sen päätöksen, mutta kyllä mä mietin sellaisia asioita, että mä vastustin meillä esimerkiksi tosi kauan sitä, että meillä tulee mitään liikuntaetuja niin kuin firmaa. Koska mä oon nähnyt sen myös sen toisen puolen, millaista riistoa se e-passimeininki on ja muuta. Me ollaan nyt Kiskolla ollaan tosi iloinen asiakas heille, kyllä, mutta niin kuin se salihomma, sieltä lähtee joku siivu pois. Ja sitten se byrokratia, mitä se lisää niin kuin firmaa, sitä mä pelkäsin. Ja mä olin väärässä siinä. Enkä joudu sitä nyt itse tekemään, mutta siis niin kuin se, että mä vastustin semmoista turhaa. Mitä jos me vaan maksetaan jostain liikunnasta itse tai mahdollista sellainen muulla tapaa, niin kaikkea tuollaista niin kuin semipientä niin kuin olen lähtökohtaisesti vastustanut, mutta tietyssä firmakoossa sitten se jeesaakin. Et kiitos e-passille. Julkishallinnossa, kun olin kerran töissä, niin siellä sanottiin, että byrokratia suojelee meitä. Heitä, kyllä. Ehkä se suojelee virheiltä ja kyllä se toi noin... En ole politiikassa mitenkään mukana, mutta liberaalipuolueen jutut kuulostaa ihan hyviltä, mennään eteenpäin. Lähinnä ehkä se, että toi byrokratian määrä, niin se on semmoinen, mitä ainakaan itse ei, niin kuin, silloin kun puhutaan, että tehdään töitä, tehdään ohjelmistoa, niin se, että no okei, isoissa projekteissa on jonkin verran byrokratiaa ja testausta ja hyväksyntää ja niin edespäin, mutta se, että onko se tehokasta, niin itse en usko siihen ja siihen, että sen suojelevaan vaikutukseen, että pitää olla myöskin rohkea siinä mielessä, että rohkeus, tehokkuus kulkee siinä mielessä käsi kädessä, että uskalletaan myös viedä ohjelmistoja pilottiin, vaikka ei ole 100% varmuutta, että toimiiko se joka päivä. Tämä on tavallaan myös yksi asia siinä, mitä itse ajattelee tehokkuudesta, että täytyy uskaltaa. Ehkä tuossa on ihan hirveästi tullut sellaisia kaninkoloja, mihin voisi hypätä, mutta ehkä yhden mitä nostaa just on, että ainakin itsellä on ollut sellainen ajatus pitkään, että niin kuin ihminen tietää mitä se haluaa, sit kun se saa jotain semmoista, mitä se ei halua. Eli sä voit vaikka kuinka paljon erilaisia niin kuin miettiä, millaisia vaatimuksia jollain asiakkaalla jotain softaa kohtaa ja pyöritellään erilaisia miroboardeja. Mutta sitten kun se saa sen ensimmäisen, mitä se pääsee oikeasti käpistelemään, niin sitten yleensä tulee niin kuin se valo syttyy, että hei, tämä ei ole sellainen kuin mä ajattelin, vaikka kuin olisi ollut positiivista. Toinen on sitten tietty toi, että ei näe ehkä sitten, siis monia voi antaa tosi positiivista palautetta, ja teille varmaan saittekin silloin startupissa siitä mobiilisovelluksen rakentamistyökalusta, mutta sitten kun oikeasti on se hetki, että pitäisi sitä omassa elämässään käyttää, niin se on sitten eri tilanne kuin se, että sä keräät palautetta, niin kuin, että ymmärtäisi sen työläyden mahdollisesti, mikä siellä on jemmassa, mikä ei nyt tule. Niin kyllä, ja sitten se, että pyydetään rahaa siitä. Joo. Jes,
tosi kiva harrasteprojekti sulla. Sä oot silleen, että tämä maksaa 500 euroa kuussa, niin mä oon silleen, että tähän pitää vielä tsemppaa. Toi on mun mielestä tosi hyvä pointti. Miten te näette niin kun tehokkuuden, byrokratiaa vähän, mutta jos ajetaan byrokratia kuulostaa niin kuivalta, niin vähemmän kuivalta kuulostaa prosessit. Koska yksi syy, minkä takia mä perustin Kiskoläpsi, oli se, että mä näin niin kuin huonoja prosesseja ja mä ajattelin, että prosessit huono. Ja miten te näette prosessit? No ehkä silleen voisi, kun tuossa aikaisemmin oli just niin kuin byrokratiasta ja nyt hypättiin prosesseihin, mutta monesti niin kuin sanoisin sillä, että se miltä asiat näyttää päältä päin, niin ne ei välttämättä ole oikeasti sillä, että prosesseissa on monesti niin kuin, sä voit laittaa vaikka millaiset prosessit ja se voi johonkin tietyllä taholle organisaatiossa näyttää, että asiat rullailee, mutta sitten siellä verhojen takana tapahtuu erinäiset. Siis me tiedetään varmaan yrityksiä, missä on niin kuin jotenkin tuntuu ihan hulluilta ne käytännöt, mitä sä joudut noudattamaan. Niin sit sä vaan joudut tekemään enemmän ja enemmän niin kuin siellä verhojen takana hommia, että sä pystyt kiertämään niitä. Mulla tulee niin kuin esimerkkinä mieleen vaikka, että on ulkoistettu jotain niin kuin toimintoja jonnekin kaukomaihin, missä on sitten joku kolmas osapuoli hoitaa. Ja sitten se voi olla, että jollekin organisaatio-osalla näyttää, että hei, tää oli tosi hyvä ulkoistus. Hommat hoituu, tiketit napsuu ja rahaa säästyy. Mutta sitten siellä on esimerkiksi kaikkien osaavimpien tyyppien aikaa, vaikka sitten lähdemaasta, sanotaan nyt Suomesta, niin ne joutuu käyttämään tosi paljon vaikka aikaa. Että ne joutuu kuitenkin selvittämään ne kaikki kinkkisimmät jutut ja tukemaan. Et ehkä prosesseissa niin se tulee ekana mieleen, että joku mikä näyttää tehokkaalta, niin siitä pitäisi sitten olla oikeasti käsitys, että onko se tehokasta vai onko siellä vaan paljon semmoista, mihin sulla ei ole näkyvyyttä. Prosesseissa niin no itse kun työskentelee niin kun yhden asiakkuuden kanssa ja meillä on siinä 40 hengen joukkue, niin me tarvitaan prosesseja. Et 40 hengen joukkue, joka tekee niin kun eri järjestelmiä, mutta jotka on toisistaan riippuvaisia. Meillä pitää olla siinä prosessit, mutta se, että just samaan aikaan niin se, ettei ole liian kankeet, koska se myös vie motivaatio pois, jos sä niin kuin koet, että mä en tee työtä, millä on tarkoitus. Että jos mä teen jonkun jutun, niin se ehkä pääsee joskus jonnekin. Mutta ne prosessit, mitä itsekin on tässä koittanut suunnitella ja rakentaa, niin olen pyrkinyt siihen, että me automatisoidaan mahdollisimman paljon, että ei syntyisi semmoisia niin kuin manuaalisen apinaduuni loukkuja. Että se on niin kuin yksi osa. Ja sitten kun ne automatiikat hoitaa, esimerkiksi tosi paljon tapahtuu testiautomaatio, tosi paljon meillä on seiputkia, jotka rakentaa, sitten hoitaa niitä tavalla, mitä joskus ennen muinoin vielä veisteltiin käsiä ja tehtiin aina käsien jokaisen julkaisuyhteydessä. Niin ne on niin kuin hyviä juttuja sen kannalta. Ja sitten, että me ollaan niin kuin koko porukka on samaa mieltä, että esimerkiksi ei luoteta pelkästään niihin testiautomaatioihin, vaan me tarvitaan sitten ne meidän ammattitestaajat, joista sattumoisin Aleksis on yksi näistä, niin käymään läpi ne jutut, mitä me shipataan, koska ihmiset käyttää niitä. Ihmiset on tehnyt ne. Ja ihmiset on myös tehnyt ne automaattitestit. Niin se, että me saadaan kiinni näitä, että mitä on ehkä tullut sitten bugeja päässyt sinne testimaailmaan asti. Niin tämmöiset prosessit on itse asiassa sellaisia, jotka tavallaan luo myös hyvää fiilistä tekijöiden joukossa. Että he voi luottaa siihen, että mä koodaan, mä shippaan ja meillä on prosessit silleen kunnossa, että ihan ei välttämättä päästä heti uutisiin, että joku laho välittömästi, joku bisneskriittinen juttu. Niin niissä on tietysti myös hyvää. Joo, ja tossakin ehkä lisäisi vielä, että ainakin itse nyt mielään, kun puhutaan prosesseista, niin puhutaan siitä, että miten se oikeasti tapahtuu se työ. Ei sitä, mitä me ollaan kirjattu jonnekin manuaaliin, että tässä on meidän prosessi. Koska noitakin näkee, että on hemmetimoiset niin kuin prosessit jonkun kolmannen osapuolen kautta niin kuin tehty,
mutta ei niitä ketään noudata, että se on ihan oma maailmassa sitten, että miten ne käytännön työ tapahtuu. Et ehkä meillä just toi on niinku, tää oma ajattelu on mennyt niinku äärilaidasta toiseen, että kun aloitti yrityksen oli sille, että ei mitään, että kyllä me nyt tiedetään, että me ollaan ammattilaisia ja tietyllä lailla sillä kokemuksella siellä meillä oli käytännössä semmoisia niinku tyyliin sankarikoodaajia, niinku siis silleen vaan niinku rockstar oli se niinku silleen, että kyllä se sen hoitaa, mutta sitten kun aletaan kasvaa, kun alkaa tulee junnumpia, jolla on eri kokemukset, saattaa tulla joku, joka meni niinku rockistaran määritelmään, mutta se olikin niinku hullu tai jotain, niinku siis silleen, että jotain prosesseja pitää olla ja siinä on muuttanut mielipidettä ja varsinkin kun firma on kasvanut. Ja meiltä lähti yhdessä vaiheessa, meiltä lähti niinku semmoisia, jotka oli melkein, oli ollut osa jo 10 vuotta duunissa meillä. Ja tuntui siltä, että nyt lähti iso, ja lähtikin iso osa firmaa, mutta sitten tajusin, että hetkonen, me ollaan itse asiassa kasvettu sen verran, ja meillä on muodostunut näitä prosesseja, että se prosessi, niinku tavallaan ne prosessit kanto, ja se oli niinku tosi kiva huomaa, ja siitä tuli niinku silleen hyvä fiilis, eikä meillä missään nimessä ole turhia vieläkään mun mielestä niinku, että me ollaan tosi silleen nihkeät ottamaan jotain uusia malleja. Ja sitten musta tuntuu, että meillä on ihmisillä jotenkin, se on helppo tapa, että tapahtuu joku ongelma, miten tämä voidaan estää, tehdään sääntö. Niin että estetään se siis, mitä jos vaikka niin puhuttaisiin tästä eka ja niin mietittäisiin, mistä tämä johtuu ja et ehkä tämä oli vaan niin yksi kerta tai jotain, että me halutaan heti vaan, että meillä pitää olla sellainen prosessimanuaali ja tosiaan kukaan ei lue sitä. Tai harva lukee, mutta kyllä mun mielestä prosesseissa on niin kuin paljon hyvääkin. Joo, ja niissä on mun mielestä sitä tasapainoilua just, ei vedetä niin kuin liian överiksi niitä, koska meilläkin taisteella, meillä on niin kuin hyvin erilaisia asiakkuusprojekteja, on niin kuin pidempiä, sitten vaikuttaa se asiakkaan organisaatio, sitten meillä on design-projekteja, missä tehdään vaan, niin kuin, mutta tehdään vaan designia, ja sitten meidän täytyy niin hyväksyä toi, että siellä on hyvin erilaisia ihmisiä, hyvin erilaisia asiakkuuksia, niin tällöin niin meidän täytyy vaan löytää se, että siinä on, jotenkin itse mä tykkään niin prosesseista, kun puhutaan niin tukirakenteista, että siellä on niitä tarvittaessa löytyy sitten niin vähän niin kuin apupyörät, mitkä, ne voi olla jotain checklistoja, ne voi olla miroboardeja valmiina, että sä pääset nopeasti vauhtiin ja siis simuttiin, että niin sulla on semmoinen tunne, että sä et joudu keksimään koko aika pyörää uudelleen, mutta sitten toisaalta sulla on niinku tarpeeksi tukea, että sä pystyt menestyä siinä niinku työssäsi. Ja sitten silleen, että ei sitä ole pakko noudattaa. Ei. Että sä voit tehdä päätöksen ja olla noudattamatta sitä, mutta sitten sun pitää osata perustella, että jos joskus kysytään, että miksi tätä palaveria, mutta ei tässä projektissa pidetty, että näyttää, että se olisi ratkaissut näitä ongelmia, ja sitten voidaan puhua niistä. Joo, kyllä. Et ne on tarjolla ja niitä voi hyödyntää. Nyt tulee taas hokitermejä, mutta se, että joukkuepeli, niin se, että sankarikoodarus on tosi nopeata ja joku voi ajatella, että se on tehokasta, mutta se ohjelmistokehityksessä sankarikoodauksella on varmasti paikkansa, mutta se, miten jos rakennetaan bisnestä ja se bisnes nojaa ohjelmistoihin, niin rakennaksa sen sun bisneksen sen yhden sankarin varaa. Ja jos ei se näin ole, jos sä haluat semmoista softaa, joka on tehty joukkueena, että sitä on katsonut useampi koodari, ne on yhdessä työskennellyt, ne on koodikatselmoinut, ja että se ei ole sitä cowboy-hattumeininkiä, mistä tehdään vaan nopeasti jotain tuotantoa halvalla jne. Niin silloin ne prosessit on vähän niin kuin pelisäännöt ja pelikirja. Ja jos sun pelikirja on niin kuin 5 raamattua päällekkäin ja tietosanakirjat messiin, niin ei kukaan jaksa. Ja sitten se itse asiassa alkaa ahdistamaan, että vähän liian sääntösuomi-meininkiä. Että voisiko mä juoda tämän rinkin terassilla ja niin kuin kävellä aidan toisella puolella? Ei. Niin ehkä tavallaan on hyvä niin kuin löytää sen tekijäporukan kesken, että mitkä on parhaat pelisäännöt ja ymmärtää joustoa, että okei, maailmassa ne ei voida välttämättä ihan joka kerta niitä kaikkia pelisääntöjä noudattaa, mutta se, että ei olisi liikaa, ettei siitä muodostu just sellainen, niin kuin, että ollaan arkoja tai sitten kääriydytään niihin sääntöihin ja niihin prosesseihin, että ne on niinku semmoinen lämmin viltti, mitkä
pitää minut turvassa julkishallinnossa. Ei, vaan ehkä enemmän just sitä, että sovitaan keskenään, että toimitaan näin ja niillä mennään ja sopeudutaan. Myöskin ehkä on, kun on erilaisia tiimejä, erilaisia projekteja, niin omalta osaltani ainakin tuntui siltä, että vaikka yliopistossa on opetettu, että näin nämä prosessit ovat hyviä, niin ei ne ainakaan toiminut suoraan oppikirjamaisesti meillä niissä asiakkuuksissa, missä mä olen työskennellyt. Kyllä me ollaan niin kuin hyvin paljon sovellettu sen tiimin niin kuin mukainen prosessi, joka toimii sille porukalle. Ja siihen ne valmiit oppikirjat tarjoaa, ne on semmoisia työkalukuvastoja, että sä voit katsoa piiltämän kuvastoa, että minkälaisen jakoavaimen mä haluaisin, mutta se, että onko sun se ei ole hyvä, että sä yrität väkisin sit työntää sitä jakoavainta semmoisen vääränlaiseen pakkiin, jos niin, ei se toimi. että jos sulla on Scrum T-paita päällä, niin se ei oikeasti korjaa mitään siinä projektissa. Kyllä tuossa on kaikenlaisia identiteettejä sitten ihmiset rakentaa itselleen ja ajattelemaan, että toi on mun mielestä tosi hyvä, että se senioriteetti, mitä siinä tiimissä on se sitten millä tasolla tahansa, niin jutelkaa ja käykää läpi kokemus. Me voidaan perustella, että mä oon ollut monessa projektissa, mistä tätä ei tarvinnut kokeilla. Tästä, jos tuntuu siltä, että halutaan se ottaa, niin otetaan se sitten sinne. Se on mun mielestä järkevän kuuloinen, ja kun tiimit vaihtelee ja on erilaista osaamista siinä, niin sit se prosessi mukautuu siihen. Mä mietin sitä, että mä oon miettinyt myös luovuutta ja sitä tehokkuutta aika paljon, koska siis jos käyttää vaikka jotain taidemaalausta esimerkkinä sillä, että tyyppi maalaa 2 tunnista jonkun teoksen ja sitten se hinta on 10 tonnia, ja me ollaan silleen, että miten toi on 10 tonnia, niin se työ on tavallaan tapahtunut, sen taiteilijan työ on tapahtunut aikaisemmin, että se on joutunut opettelemaan ja pohtinut asioita ja saanut ehkä jonkun idean jostain ja näin, että se vaatii tilaa ympärilleen, niin musta tuntuu, että meidänkin duuni on todella luovaa, mutta sitten me ei oikeastaan varata, en mä tiedä millaisia teidän kalenterit on, mutta ei mulla sellaiselle pohtimiselle, ajattelulle ja fiilistelylle liikaa aikaa ainakaan kalenterissa. Ja musta tuntuu, että se tekisi monesta projektista tehokkaamman, että jos mä saan jotain vaikeaa ongelmaa pyöriteltyä omassa päässä pari tuntia, kävellä vaikka metsässä jossain, ja sitten saada jonkun pienen idean siihen, mikä saattaa muuttaa sitä merkittävästikin, niin sitten jos mä laitan ainakin tuntiraporttia, että 2 tuntia metsäkävelyä, niin mä luulen, että sitten monet asiakkaat, että mitäs tää on. Yksin vaeltamassa metsässä niin. Ilman kelloa. Sori, en vastannut teidän puheluihin. Miten te näette tommosen, koska musta tuntuu, että me tarvitaan tyhjää tilaa tosi paljon, ja sitten me ehkä revitään, että sen takia me saadaan se hyvä idea suihkussa illalla työajan ulkopuolella, kun meillä on vihdoin vähän silleen vapaata aikaa, niin miten tämmöisessä tehokkaassa toimistossa, niin miten me mahdollistetaan tämmöinen sekoilu ja pohtiminen? Meillä ainakin toi noin meidän tiimi, niin, joka tekee toi noin Hesburgeriin, niin yksi parhaimpia aikoja on kesälomakausi, joka siinä kun on 40 henkeä, niin sitten koitetaan myös jakaa ne kesälomat silleen, että meillä on aina niin kuin jokaiseen kriittiseen osa-alueeseen niin olisi osaajia paikalla. Ja se tarkoittaa, että on aika pitkä ajanjakso, melkein 3 kuukautta, että sulla on niin kuin koko ajan porukkaa pois. Ja sinne ei voida niin kuin agendaa lyödä ei voida lyödä sitä niin kuin ajanjaksoa täyteen kaikennäköistä tekemisen agendaa, vaan se on just sitä aikaa, kun pääsee tekemään niitä juttuja, mitä on niin kuin löytänyt ja miettinyt, ja se on monelle meidän devaista niin parasta aikaa. Et mä voin tehdä ihan just sitä, mitä mä koen tärkeäksi tälle asiakkuudelle ja tälle softalle, jotta tästä tulee niin kuin parempi. Ja se on ainakin mitä olen huomannut, että moni koodari tykkää, vaikka me puhutaan kevätsiivouksesta, kesäsiivouksesta, niin se on kuitenkin tärkeää, varsinkin jos sä työskentelet pitkään sen saman softaprojektin kanssa. Että siitä ei tavallaan, että
kerran pistetään templasta pystyyn ja sitten sen kanssa eletään 5 vuotta, vaan se, että sä pystyt kehittämään sitä, niin se on ollut niin kuin positiivisessa mielessä merkityksellinen asia monelle meidän devaista. Sitten voisi kysyä, että miltä firma näyttäisi, jos tätä olisi niin kuin jatkuvasti jollain tapaa. Meillä ei missään nimessä ole näin. Meillä on niin kuin oppimiselle varattu kyllä niin kuin kaikille aikaa. Yllättävän isokin prosentti, mutta se, että musta tuntuu, että jos on siistiä silloin kesällä, niin olisiko se vielä siistiä, jos olisi koko ajan? Ehkä ei. Mutta musta tuntuu myös, että toi pitää yllä sitä tehokkuutta siinä projektissa, koska saadaan niinku korjattua just niitä, mitkä on ehkä ärsyttänyt vähän tai haitannut juttuja tietyissä tilanteissa, niin tolle pitää tehdä ja niinku jotain, ja sitä aikaa kannattaa varmasti käyttää tuohon, mutta sitten myös niinku sen kevätsiivoamisen tai ihan miksi tahansa sen muotoille, en ole löytänyt semmoista, niin aika harvaa asiakasta, niinku, vaikka se miten myy, niin on silleen, että hei, tehdään tämmöinen kevätsiivous. Sitten silleen, että no ei. Niin, ja tämä on tavallaan se, miten asiakas itse arvostaa omaa omistamansa ohjelmistoa. Onko se semmoinen, että se on one-off, että se tehdään kerran, sitten se on valmis, ei kukaan koske siihen enää. Vai onko se semmoinen, että se tavallaan siitä pidetään huolta ja siinä pidetään se niin kuin ovi auki sille, että se saattaa kehittyä, jos se liiketoiminnan tarve muuttuu. Niin toi on niin kuin erinomainen pointti, että harva niin kuin softan ostaja ymmärtää, että ne happanee, jos ei niistä pidetä huolta. Joo, toi ehkä siihen alkuperäiseen just, että niin kuin miten tuommoinen ajattelu, ja nyt tietenkin jos sä oikeasti pyörittelet jotain suihkussa, jotain ongelmaa mielessäsi, niin en mä näe sitä, miten se ero, että sä oot siinä näppäimistöä ääressä pyörittelemässä. Et silloinhan se on osa sitä ongelmanratkaisua ja jotenkin itse näkee, että ei se ero mitenkään siitä, että sä hakkaat näppäimistöä siihen. Että se menee ihan samaan pakettiin. Toi on sitten hyvä kysymys, tommonen niinku, että luova ajattelu. Itse en oikein harrasta sitä, että silleen vaikea kommentoida, että miten paljon semmoista olisi hyvä olla, että niitä ihan jotenkin alkaa antaa laukata. Että varmaan vähän persoonasta kiinni kanssa, että kuinka moni kaipaa semmoista tyyliä, että painuu jonnekin vuorille ja irrottaa itsestä täysin niin kuin normaalista kontekstista. Niin, ja mä luulen, että meillä on suomalaisilla, ainakin itsellä oli semmoinen ajatus, että mä oon insinööri, että mä oon niin kuin luova tyyppi, mutta sitten insinöörit on aika luovia, ja sitten mitä enemmän sitä on niin kuin tutustunut luovuuteen, niin se vaan vaatii tyhjää tilaa, ja myös semmoista, että me tehdään yhtä asiaa, ja ollaan läsnä, ja kaikkea tätä, ja sitten semmoinen ehkä tehokkuuden luoma turha kiire, niin kuin mun mielestä hiekottaa sitä aika paljon, et nyt jos miettii tätä koko tehokkuusteemaa, mikä se isoin mun mielestä se ärsyttävä tekijä siinä tehokkuudessa on, niin me luodaan turhaa kiirettä itsellemme, ja liittyy vähän, mä sain siis keväällä ADHD-diagnoosin, liittyy myös siihen, että sit kun tätä on tehnyt tarpeeksi kauan ja on jotain yrittäjätaustaa ja muuta, niin sen sijaan, että mä nyt miettisin tätä podcastia, kuinka siistiä tässä on, niin jos mä mietin, että mulla on 15 to-do't tälle päivälle, huomenna tulee nää, mä en voi edistää niitä, mutta mä mietin, että vitsi siistiä, kun mä saan ne tehtyä. Sitten kun mä saan ne tehtyä, niin sit on niinku helppoa. Ja sitten mä oon taas keksinyt jotain, mikä on mukaan tosi tärkeää. Ja sitten oikeastaan mikään ei ole tärkeää. Että kyllä mä niinku miettisin paljon sitä, myös asiakkaan rooli sille, että millaista projektit olisi siistejä, mitä mä haluaisin tehdä. Miltä niistä muista tyypeistä tuntuu, miksi meillä on joku tämmöinen deadline ja miksi meillä on kiire ja mitä sitten tapahtuu, kun me saadaan se juhannukseksi se appi ulos, miten mun elämä muuttuu siitä. Vai olisiko vaan siistiä vaikka tehdä hyvän tiimin kanssa duunia ja niin kuin nauttia siitä, että me rakennetaan jotain siistiä, mistä mä oon innoissani ja muuta. Että me ollaan liikaa lukossa tietynlaisista jostain tuloksista ja pitää saada se checkboxi tehtyä, että se on tosi siistiä, kun saa tudun tehtyä. Näin. Mutta sitten se luo semmoista kuormaa, turhaa kuormaa ja tämäkin on niin kuin jokainen yksilö voi sen ratkaista päässään jotenkin, ettei vaan mieti niitä juttuja, mutta kyllä siitä mulle ainakin on ollut tosi paljon apua, että yrittää vähän päästä irti siitä ja kuitenkin niin kuin asiat menee eteenpäin ja ei murehdi, että mitä tässä vuosineljänneksessä nyt pitäisi niin kuin saada ulos. Ja tilanteet toki vaihtelee ja startup-elämä on erilaista ja muuta, mutta kyllä mä jotenkin niin kuin näkisin, että semmoista tietynlaista kiirettä voitaisiin aika paljonkin siistiä pois kaikkien elämästä. Mun mielestä siinä on aika
paljon tulee itseään, niin jos me irrottaa niin työstä ihan hyppää arkea, niin luin joskus vuosia sitten tuon Viktor Frankelin Man's Search for Meaning-kirjan, niin siinä puhuttiin paljon just siitä, niin kuin, että mitkä sun elämän prioriteetit on, että mitkä antaa oikeasti merkitystä. Ja oikeastaan sun ajankäyttö aika pitkälti paljastaa sen, että kyllä se viime kädessä on hyvin paljon meidän käsissä, että mihin me se aika laitetaan. Ja jos siellä jää se luova tekeminen niin kuin täysin rappiolle, niin se on tavallaan tietoinen valinta. Että jos sä oikeasti haluaisit sen priorisoida, niin sitten se vaan pitäisi priorisoida. Kyllä varmaan sitten on tilanteita, missä jostain suunnasta tulee niin kuin semmoinen, että sä et kerta kaikkiaan pysty omaa aikatauluus muokkaamaan, mutta viime kädessä niin itse näkee, että niin aikataulu ja miten sä sun ajan käytät, niin se niin hyvin pitkälti sanelee sen prioriteetin. Oliko se Picasso, kun sanoi, että inspiraatio iskee, kun ottaa pensseli käteen ja rupeaa hommiin? Sillä ei ollut släkkiä. Sillä ei ollut släkkiä, joo. Ja jatkuvia keskeytyksiä. Mä itse koen, että niin kuin hyviä ideoita tulee esimerkiksi näppäimistöä hakkaessa, mutta myös halkoja hakkaessa, niin tulee välillä ideoita. Ja mä saan myös oma pääkoppaa rakennettu niin, että jos on joku ongelma, niin käyn suihkussa ja edelleen koko ajan prosessi pyörii siellä taustalla, että miten mä sen ratkaisen. Mä pystyn käymään suihkussa ja ajattelemaan ihan pelkästään koodia tai työasioita siinä mielessä, että se on henkilöstä kiinni. Mm-hmm. Mä nostan hattua kaikille niille, jotka voi pistää kello 16 hanskat naulaan ja lähteä siitä istumaan luonnon ääressä ja olemaan ajattelematta työasioita. Itse en siihen pysty. Mutta mä tiedän, että ihmisiä on, jotka siihen pystyy. Se heille suotakoon. Mutta sitten käytännön kysymys, tai ei tarvitse vastaa. Sanotaan, että sä laskutit siitä ideasta suihkus 5 minuuttia, että se oli se 5 minuuttia, mutta siis jos se pyörii mun päässä koko illan, ja sitten mä vielä keksin siihen, tiedätkö, killeri-idean, niin pitääkö siinä käyttää niinku tuntilaskutusta vai jotain tällaista luovaa arvopohjaista laskutusta, että tähän meni 15 minuuttia suihkussa, mutta se tuntui niinku 4 tunnilta tai se tuottaa niinku teille ensi vuoden liikevaihtoa vastaavan tuloksen. Mikä tää niinku, koska nyt se on vähän semmoinen, että se lakastaa niinku, tiedätkö, maton alle. Että Antti sai sen illan, mutta ei puhuta siitä mitään. Niin, ja sitten sen pitää mennä uudelleen suihkuun työajan puitteista. Niin. Ei, mä sanoisin, että toi on ehkä niin kuin, no aina tämä disclaimer riippuu asiakkaasta, mutta myöskin se, että se arvo on tosi tärkeä. Ja sitten se sun käytetty aika. Että jos se sun käytetty aika, että sä oot koko illan miettinyt sitä vaikka 5 tuntia sun illasta, ja kun sä pistät pään tyynyyn, niin sulle edelleen pyörii se siellä päässä. Ja sit sä saat sen, ja sä pystyt ratkaisemaan sen, ja siitä lopulta syntyy asiakkaalle arvo, niin kyllä mä nyt ainakin niin kuin sanoisin, että kannattaa se sun käyttämäsi aika, kun sä mietit sitä mä osaan ainakin niin kuin samaistua ja symppaan sitä, että kun se sul pyörii Netflixiä ja sä et muista, että mitä sieltä Netflixistä tuli, kun sä vaan mietit jotain asiakkaan ongelmaa, niin se, että mun mielestä se on työtä, mitä sä teet tahattomasti. Entisiä yrittäjiä ja työnarkomaaneja yritetään yleensä niin kuin vähän hillitä, että koetat tehdä 40 tuntista, että se on niin kuin terveydellekin hyvä asia, mutta se aina ei siihen pysty. Niin. Ja sitten tuossa on mun mielestä se, että jos se ratkaisun löytäminen, sehän on mulle iso palkkio, siis eikä tässä ei ole sarkasmia yhtään, siis se tuntuu siistiltä ja näin, ja mietin vaan ehkä niin normityöntekijän kannalta, koska nyt mä oon niin kuin sille henkselit paukkus niin paljon, että mä ehkä esittelisin sen idean asiakkaalle. Ja sitten viimeisellä slaidilla on, että paljon te arvostatte. En mä voi laskuttaa tästä 15 minuuttia, 4 tuntia tai 8 tuntia, mitä ikinä. Se on joku tämmöinen, että kuinka hyvä idea tämä teidän mielestä oli, mitä me niin kuin hoidetaan tämä laskutus, koska tähän meni tälleen. Niin kuin joku tämmöinen, mutta sitten ehkä siinä on, ja siis tilanteet on niin erilaisia, mutta mä jotenkin koen vaan, että me tarvittaisiin ehkä semmoiselle vapaalle ajattelulle
kaikkien kalenteriin jonnekin, on se työajalla tai ei, mutta tarvittaisiin niin kuin tyhjää tilaa. Itse niin kuin on tuskaillut keväällä paljon sitä, että tuntuu, että ei ole aikaa kirjoittamiselle. Ja sitten jos oli, niin ei oikein synny, kun on niin vähän aikaa tai jotain, mutta mitä mä oikeasti kaipasin, oli aikaa ajattelulle, että sitten kun mä olin ajatellut, niin se teksti vaan syntyy, kun mulla oli jotain, niin kuin, mistä mä kirjoitan, mutta se on absurdi ajatus, että nyt vaan kirjoitat, niin kuin, että ei mulla ajatuksia, niin kuin, kirjoita vaan, niin ei se synny, niin samalla lailla just se, että jos ei ole tavallaan ollut aikaa pohtia niitä ongelmia, niin tuskin niitä ratkaisuja tulee, ja totta kai meidän niin kuin päivittäiseen elämään liittyy se, ja pohtiminen ja tämmöinen, että kyllä sille varmaan niin kuin koodaamisessa on oma aikansa ja osa ei tarvitse ehkä edes sitä, että pystyy vaan ratkaisemaan niitä ongelmia, mutta välillä tuntuu, että vähän lisää tyhjyyttä sinne, niin voisi olla hyvä. Ja ilman, että se tehokkuus kärsii. Ja yleensä se riittää, että kun sä oot ratkaissut jonkun huikean jutun ja sitten sä seuraavana duuniaamuna esittelet se suomalle tiimille ja ne on kaikki silleen, että okei. Jep. Jos on tiivistänyt se, se on yksi lause, sä tuut silleen, näin, ja sitten kukaan ei, no niin, eteenpäin. En laskuta yhtään. Mutta on ihan totta, että luovuus tarvii tilaa, mutta samalla myöskin sitten on havaittu hyväksi, että luovuus tarvii deadlineit. Sitten kun tehdään jotain, että mitä pitää saada shipattua johonkin tiettyyn aikaan mennessä, niin se vaan ihmismieli on semmoinen ihana, että aikarajat niille on paikkansa. Ehkä tuossa vielä vähän pyörii ton teeman ympärillä just tämmöisen niin kuin flow-tilaan pääseminen. Se, että saisi pyhitettyä just sen ajan, että sä pääset ja sitten mielellään sillä, että joku tuu sit saman tien katkaisemaan. Toinen on kanssa sitten niinku ihan vuorokauden ajat. Mäkin yleensä koitan välttää, että meillä olisi joku tosi heavy workshoppi, mikä vaatii tosi paljon ajattelua joskus iltapäivällä kello 3 tai 2 perjantaina tai torstaina, ihan sama mikä päivä, mutta silleen, että huomioisi vähän ihmistä, että milloin ne on parhaimmillaan. Mutta onhan toi sitten, että jos sulla on iso firma, sattuu ja tapahtuu, sitten siinä voi olla jotain aikaeroja, ties mitään, niin kuin mitkä vaikuttaa, niin aika vaikea se on, niin kaikki noi ottaa huomioon. Ja sitten meillä on vielä jokainen ihminen on vähän erilainen, on neurodiversiteetti, on perhe-elämä, siis niin paljon eri juttuja tavallaan, mitä sä pystyy sit huomioimaan, jotta voitaisiin olla tehokkaita. Mutta sitten toisaalta pakko noita miettiä ja koittaa ottaa huomioon, koska muuten sitten taas lyödään hanskat tiskiin. Kyllä se niin itsellä ainakin tuo työn rytmittäminen ja sellainen, että muistaa pitää taukoja, vaikka olisi kuinka kiinnostava juttu, niin muistaa pitää niitä taukoja ja pakko laittaa kello soimaan. Nykyään ymmärrän sen, eikä vaan niin vedä 8 tunnin settiin niin potkea ja sitten ihmettele illalla, miksi vähän väsyttää. Kyllä semmoinen tossakin niin tehokkuus pitkällä aikavälillä, että työn tekeminen on kivaa ja niin sillä, että se ei vedä kaikkea energiaa. Niin sitä mä miettisin niin kuin myös asiakkaan näkökulmasta, millaisia projekteja haluaa tehdä ja kaikkea tätä, mutta myös sitten tekijän näkökulmasta silleen, että miten tästä päivästä saa niin kuin itselleen niin kuin mahdollisimman mukavan ja kestävän niin kuin pitkässä juoksussa. Et hyvin äkkiä niin kuin semmoinen joku vuosikin tuntuu tosi pitkältä ajalta, kun sitten taas katsoo 16 vuotta taaksepäin, että olisi voinut paljonkin jättää asiat tekemättä ja tehdä rauhallisemmin ja muuta, että ei ollut tehokasta, niin kuin tehokkainta ainakaan, että optimini on usein erilainen kuin se, mitä me tällä hetkellä tehdään. Et kyllä tuossa on niin kuin paljon pohdittavaa varmasti itsellekin vielä. Mielenkiintoinen aihe, mutta ehkä semmoista tietynlaista rauhallisuutta ja sitä niin kuin katsoo vähän pitkässä juoksussa. Tekin olette nuoria tyyppejä, teillä on vielä kuin 50 vuotta aikaa tehdä töitä, niin miettisin vähän, että kuinka kovaa. Niin. Kyllä tässä keskiään kieppeillä kun mennään, niin alkaa oma semmoinen kuolevaisuus tulla kyllä esille. Ja samalla siis se, vaikka olisi nuorempikin, niin kyllä se tavallaan organisaationa me koitetaan taistella niin kuin tosi paljon, että jos kun näkee vaikka semmoisia, jotkut tulee eri firmoista ja kulttuureista, niin voi olla, että, että mä oon nyt kipeänä, että mä vähän lepäilen tässä ja sitten iltapäivällä mä tykitä. Niin sitten siihen joutuu välillä mennä sanoa, että ei kun oikeasti lepäät vaan, jos on tarve levätä. Ja tämmöistä niin kuin vaatii ja esimerkin näyttämistä, että et itse sitten vedä siellä peräsuoli pitkänä, kun on vähän lämpöä ja yskittää aamulla. Että
noi on myös tärkeitä, niin sit kun mietitään sitä, että oikeasti ollaan tehokkaita. On, ja sitten tuossa on mun mielestä hyvä pointti just toi niin kuin, kuolevaisuus, mutta myös kaikki niin kuin lapset ja muut niin kuin silleen, että joskus on niin kuin ollut silleen, että joku asiakas on soittanut vihasena ja sitten niin kuin ollut silleen, että okei, nyt hoidetaan tämä ja niin kuin kauhea stressi siitä ja näin. Nyt silleen soittaa sitten lapsi on vaikka kipeä jotain, niin olisi vaan silleen, että lol, että niin kuin, sä voit raivoa siihen, mua ei niin kuin kiinnosta niin kuin yhtään, että täällä on niin kuin tärkeimpiäkin asioita, että pitää niin kuin laittaa perspektiiviin se niin kuin että duunia. Me voidaan optimoida sitä ja tehdä siitä mahdollisimman miellyttävää, mutta mä luulen, että monet elää jollekin toiselle jutulle ja on tärkeämpi juttu, niin ette unohda sitä ja tee toisaalta liian tärkeäksi niitä duunijuttuja ja siellä tapahtuvia stressejä, että kaikki unohtaa niin kuin kaikki appit, mitä me nyt käytetään 10 vuodessa, että niillä on niin kuin mitään sellaista niin kuin isoa merkitystä kuitenkaan loppupeleissä. Mutta siinä hetkessä se tuntuu ikävältä ja varmasti tuntuu jatkossa, vaikka noin sanoinkin. Mä voisin kuvitella, että tämä on niinku, tuntuu hassulta sanoa, että ensimmäisen lapsen saaminen on tehnyt musta tehokkaamman työntekijän, koska mä en enää koodaa öisin. Nyt on hyvä elämänrytmi. Vaikka tulee ajateltua välillä työasioita suihkussakin, mutta se, että ennen sitä tavallaan hyvää tasapainosta rytmitystä, niin tuli välillä itse just silleen, että sankarikoodausta joka viikko tai joka kuukausi. Ja sitten oli ihan loppu ja huomaa, että en mä palaudukaan enää. Nyt sen tavallaan perhe-elämän myötä on löytynyt semmoinen parempi work-life balance, joka on itse asiassa mahdollistaa tehokkaamman työnteon, varsinkin kun puhutaan pitkistä projekteista. Ja edelleen jos pelikaani lentää turbiiniin, niin sit selvitetään ja sitten painetaan. Mutta on tavallaan itse kokee, että nyt mulla on sitä kapasiteettia, että jos tulee se tilanne, lapsiperhearki on välillä aika raskasta, että siinä saa silmäpussit niinku, roikkuu tuolla melkein olkapäin, mutta se, että tuntuu siltä, että koska nyt se ei ole niinku oletus, että mun tarvii joka ilta veivaa sitä koodia, niin sitten sille on niinku enemmän paukkuu, kun sille tulee tarve. Tuo on mun mielestä hyvin summattu. Joo. Mun pitää varmaan lopettelee tätä podcastia, koska te ette ole lopettelemassa tätä. Ei koskaan. Onko se jotain yhteenvetojuttuja, mitä toi oli aika hyvä? Pyrin vaan miettimään vielä toista, tulee Aleksiksi mieleen. No ehkä yleisesti on teema ympärillä, että toi tehokkuus on just semmoista niinku keskittymistä olennaisempaa ja osana, niinku, että jos sä mietit niinku työntekijänä kokonaisuutta, missä on mukana sun, niin kuin siinä on mun mielestä sun arki perheen kanssa tai kenen kanssa ikinä, niin silloin sun täytyy tiedostaa sun prioriteetit, mitkä on tärkeitä niin töissä kuin sen ulkopuolellakin. Ja fokusoi se aika sit siihen ja aseta rajat, koska ei on myös semmoinen sana, mitä joutuu tosi paljon käyttää, jos haluaa olla tehokas. Jos sä oot kaikille, että yes, niin mä väitän, että se ei tule ole pitkällä juoksulla hirveän tehokasta. Tosi hyvin sanottu. Ja sitten tuossa prioriteettijutusta tuli vaan mieleen just ehkä se, että ehkä meillä on kaikilla vähän semmoinen iso ongelma. Me tehdään siitä meidän työstä liian tärkeää. Ja mä ymmärrän sen, että voi olla joku tosi tärkeä projekti, mutta niin kuin tyyliin Olkiluoto 3 voidaan ajaa vaan alas ja olla sille, että täällä on joku huoltotoimenpide, niin meidän tekemillä äpeillä ei ole niin kuin ihan hirveästi, että se voi tuntua siinä hetkessä, mutta me voidaan silti niin kuin nauraa sille varmaan jo viikon 2 päästä, että se oli niin kuin alhaalla puoli päivää tai jotain, ei silloin mitään merkitystä, niin se, että toisi sitä ehkä sitä tärkeyttä vähän alas, mä luulen, että se keventäisi kaikkien taakkaa ja sitten just tämä, että fiksuu tekemistä pitkässä juoksussa, niin sitten ehtii nauttia sit elämästäkin ja sitten just tämä, niin kuin me ajetaan muuten itsemme kaikki ihan suohon, että se on niin helppoa tässä vaan niin kuin koodaa ja venyttää ja kaikkea, niin ehkä mennään vähän rauhallisemmin eteenpäin. Tehdään vaan tärkeitä juttuja. Niin, ja sen lisäksi, että tekee tärkeitä juttuja, niin mä antaisin ehkä semmoisen, niin kuin, että oman elämän kautta on oppinut sen, että kannattaa hakeutua semmoisiin duuneihin, missä koet myös itse, että sillä työllä on merkitystä, jolloin sä oot motivoitunut tekemään niitä.
ja silloin sä oot tehokas, jos palataan tähän tehokkuusaiheeseen. Et vaikea olla tehokas, jos et sä ole motivoitunut. Ja se on ehkä semmoinen, mitä loppupeleissä itse kokee tosi tärkeänä, että teet oikeat juttuja. Vielä sitten loppukaneetti, koska mun pitää olla äänessä viimeisenä, niin ei pidä, mutta tosta vielä se, että mitä jos se päivittäinen tekeminen olisi, että sä tekisit hyvien tyyppien kanssa duunia, ja se olisi niinku siistiä, niin sitten tavallaan sillä tehokkuudella on sillä merkitystä, mutta että sä keskittyisikin enemmän, että töissä on niinku kivaa, ja sulla on semmoisia projekteja, mitkä on kivoja, teet sellaisten alihankkijoiden kanssa, kenen kanssa on kivaa, niin kuin, miksi meidän pitää niinku hiekottaa omaa duunia, sillä että koska tämä on valmis, olisiko 2 viikon päästä hyvä, niin kuin, sillä että sanoo vaikka, että sit kun se on valmis puoli vuotta, niin me itse mokataan tämä peli, me voidaan tehdä tämä, ja jos me ollaan väärässä duunissa tai väärässä projektissa, me voidaan vaihtaa sitä, että niin kuin, jos tekisi vaan duunista kivempaa, niin mä luulen, että me oltaisiin myös tehokkaampia. No hei, siinä oli Taiste Talks tällä viikolla. Featuring Antti. Toivottavasti ei tule viikoittain, mutta kiitos, että tulit. Kiitos. Hienoa, että pääsit tänne Turkuun. Toivottavasti sulla on stand-up-keikkoja tulossa Turkuun kanssa. On varmasti jossain vaiheessa. Jollain vuosikymmenellä. Ei kyllä mä olin täällä. anttiakonemi.com ja kiskolabs.com, niin sieltä löytyy sitten firmahommat. Ja Taiste.com. Joo, Taiste.com. Kiitos Antti. Kiitos. Moro. Kiitos. And that's a wrap.